Balettitunti. Pipsa tulee ensimmäiselle balettitunnilleen. Opettajana toimii rouva Gaselli. Tervehdys. Sinä olet sit Pipsa tyttö. Minä olen rouva Gaselli. Päivää, rouva. Sinä olet suloinen. Minä toivotan sinut tervetulleeksi ensimmäiselle balettitunnille. Haen sinut tunnin jälkeen. Hei sitten. Pidä hauskaa. Tässä ovat Pipsan ystävät. Kaisakissa, Kerkkokoira, Rebekkakani, Pedroponi ja Lottalammas. Lapset, huomatkaa, että meillä on uusi oppilas, Pipsapossu. Voit kirmata ystävien luokse. Heikon keikon. Tervehdys. Lapset, nyt teidän demi plie. Demi plie. Sitten pikkuhyppy. Petit jeté. Mahdollisimman sulokkaasti. Petit jeté. Sulokkaasti. Petit jeté. Sulokkaasti. Pipsa viihtyy balettitunnilla. Kätöset ylös. Kuvitelkaa, että olette kauniita joutsenia. Millä tavalla joutsenet mahtavat äänellä? Mahdollisimman sulokkaasti. Pipsa pitää baletista. Kaikki pitävät baletista. Äiti, äiti, me tanssittiin kuin joutsenet. Pipsa pärjäsi erinomaisesti. Tein pikkuhypön ja tanssin sulokkaasti. Vallan mainiota. Saanko minä näyttää, mitä minä olen oppinut? Eiköhän mennä kotiin. Sitten voit näyttää isäpossulle ja Jyrille ja minulle. Hei sitten. Pipsa ja äitipossu tulivat kotiin. Isä, Jyri, minä näytän kuinka balettia tanssitaan. Onko se vaikeaa? Minulle se oli helppoa. Mutta Jyri, sinä ja äiti joudutte vaikeuksiin. Ensin tarvitaan musiikkia. Hyvä. Nyt te kolme, Jyri, äiti ja isä, tulette balettikouluun. Rouva Gaselli puhui hassuja, mutta te voitte vain taivuttaa polvia ja hypellä. Ahaa, se petit jeté. Isä, puhut sinäkin hassuja. Hoho, äiti ja minäkin olemme tanssineet balettia. Ole varovainen, isäpossu. Hoho, suosikkimme oli pas de deux. Hoplaa! Oi. Tämän kohdan minä muistin väärin. Hassu isäpossu. Hohohoho, taitaa olla paras jättää baletti Pipsalle. Niin, minähän olen siinä paras. Minä olen kaunis joutsen. Thank you.